Joo, niin. Tässä nyt kävi tälleen, että meikä sai tämmöttiin isojen poikien mehukorin, voi vittu, sieltä tippui yksi. Tossa on yksi avattu jo. Ohrapirtelö. Hyvä. Vaikka vähän lämmintä, mutta ei se mitään haittaa. Hienosti kilisee. Sinne piiloon vaan. Säästellään vähän. Tänä iltana sitten onkin tiedossa perseet. Joo. Joo, no nähtäillähän tässä taas mä jatkan videoiden laittelemista tänne. Ja niin. Juu, seuraavaksi tuleekin sitten nuuska videota, että joo. Nonni.